Tervetuloa Hehkuun. Täällä on meidän kanssa myös Virpi, joka kirjoittaa paljon kauneudesta ja hyvinvoinnista. Ja sä oot tullut nyt näyttämään meille, että miten voi itse tehdä kauneudenhoitotuotteita. Kyllä. Ja mitäs me tänään tehdään? No me tehdään tänään ihana täyteläinen kahvipohjainen ja kookosöljypohjainen vartalokuorinta. Ja sitten sen lisäksi me tehdään tällainen hyvin ihoa ravitseva vartalovoide. Mistä me aloitetaan? No me aloitetaan nyt tää vartalokuorinta tällä kookosöljyllä, kahvilla, ruokosokerilla ja sitten viimeistellään tällä manteliöljyllä. Okei. Et mä ajattelin, että sä voisit ihan alkaa siinä sit hommiin. Eli sä voisit Ekka ihan lusikoida tuohon kulhoon sitä kookosöljyä. Tää on ihanan näköistä. Joo, se on aivan minkä verran ja ihanan tuoksuista. Pistä sitä ihan reippaasti, että vaikka noin desilitran verran, että meillä noi purkit on noin 2 desilitran kokoisia. Siis tää on ihanan näköistä. Joo. Voiko tätä syödä? Voi, totta kai. Se saattaa olla vähän tujuakamaa isoina annoksina vatsalle, mutta... Tuoksuu hyvälle. Joo. Joo. Sitten sen lisäksi kahvia. Joo. Sitä voi pistää vaikka ensi alkuun, niin pistä muutama kukkurallinen, teelusikallinen. Miten sä innostuit alun perin tähän, että sä teet itse näitä? No, kaikki juontaa juurensa varmaan siihen, että mä työskentelin aikoinaan useamman vuoden kauneustoimittajana ja testasin todella ison liudan erilaisia kosmetiikkatuotteita. Mutta mun iho sitten ärsyyntyi siitä jatkuvasta tuotteiden vaihtelusta ja testailusta ja mä jouduin rauhoittamaan tilanteen ja siirtymään tällaiseen ihan herkäihon luonnon kosmetiikkaan. Eli mahdollisimman yksinkertaisiin tuotteisiin. Ja sitä kautta mä sitten löysin nämä ihan niin kuin perusraaka-aineet, mitä luonnonkosmetiikassakin käytetään. Ja myös tavanomaisessa kosmetiikassa. Mutta että aloin tekemään tällaisia ihan niin kuin 2-3 raaka-aineen kauneustuotteita itselle. Ja mun iho rakasti sitä. Miten sitten nämä raaka-aineet, mistä näitä? Saako nämä kaikki ihan perusruokakaupoista? Joo, todellakin. Siis kookosöljyä löytyy varmaan ihan kaikkialta. Kahvia nyt ainakin. Sokeria, tää on ruokosokeria, puhdistamatonta ruokosokeria, mutta miksei tavallinen sokerikin kävisi, että tää antaa siihen kuorintaan sellaista karheutta. Ja kahvihan on sellainen, että se ihanasti verenkiertoa parantaa ja myös tuo siihen semmoista kuorivuutta. Ja se koostumus on tärkeä, siis joskus kun on kuorinut, harvoin kuorin, pakko myöntää, mutta kuitenkin joskus kun on kuorinut, niin mä en tykkää, jos on liian vähän niitä rakeita. Niin, joo. Mulle tulee semmoinen olo, että mitä hyötyy siitä on, että siellä joku yksi rae pyörii jossain. Mä tykkään myös sellaisesta tuhdista tavarasta tässä. Tästä tulee hei ihanan näköistä. Näyttää joltain suklaavanukkaalta. Kahvivanukkaalta. Kahvivanukkaalta. Ja pitikö tätä laittaa vielä vähän tänne? Pistetään vähän manteliöljyä. Se on myös tosi ravitseva öljy ja hyväksi iholle, niin pistetään sitä siihen, että siitä tulee vähän juoksevampaa ja notkeampaa. Säästyykö tässä rahaa, kun tekee itse? Ootko sä huomannut? Joo, todellakin säästyy rahaa. Et tietenkin sit millaisia raaka-aineita käyttää, mutta et kyllä tässä säästyy rahaa. Et nämä kaikki raaka-aineet, mitä näihin 2 tuotteeseen hankittiin, niin maksoi noin 30, mutta ne ei suinkaan, siis sä saat todella monta settiä siitä, että kyllä se tulee ainakin puolet, ellei 3 kertaa halvemmaksi. Miten tämä kuorintavoide säilyy? No nämä omatekoiset kosmetiikkatuotteet niin säilyy, no toki tosi paljon raaka-aineesta riippuen, mutta keskimääräisesti ehkä muutama kuukausi olisi semmoinen hyvä nyrkkisääntö. Mutta tosissaan se säilyvyydessä pitää ottaa aina huomioon, että kuinka kauan ne raaka-aineet säilyy. Eli jos sä käytät erilaisia rasvoja ja öljyä, niin niistä purkeista näkee sen parasta ennen päivämäärän ja mennään aina sen vähiten kestävämmän mukaan. Mutta yleensähän ne säilyy siis useita kuukausia, jopa vuoden. Mutta tässä on erityisen tärkeää tässä tekovaiheessa jo ottaa huomioon se säilyvyysasiakin. Eli että välineiden ja työtilojen tasojen pitää olla hygienisiä ja puhtaita. Ja tähän tarkoitukseen niin nämä lasiastiat ja metalliset työvälineet on parhaimpia, koska ne on helppo puhdistaa, desinfioida. Ne ei ala samalla tavalla kerään bakteereja kuin esimerkiksi puu tai muovi. Ja myös sit se, että vettä ei saa eksyä joukkoon, koska vesi on sellainen, että se alkaa kerään bakteereja helposti. Eli nämä purkitkin, nämä lasiset hillopurkit on tosi hyviä tähän säilytykseen, mutta niiden pitää olla sit tosissaan ihan hyvin kuivattuja sen pesun jälkeen. Tästä tuli aika hieno. Joo, noi on upeita ja noi on kivan näköisiä kylpyhuoneen hyllylläkin. Mä en voi uskoa, että sä oot opettanut mut tekemään elämäni ensimmäisen itse tehdyn kuorintavoiteen. Totta se on.
Okei, mitä me tehdään seuraavaksi? No me tehdään nytten tällainen vartalovoide ja se syntyy tästä mehiläisvahasta ja kaakaovoista ja manteliöljystä. Mutta ensin voitaisiin aloittaa sillä, että sä voisit ottaa tätä mehiläisvahaa ja kaakaovoita tähän kulhoon ja sitten sulatetaan ne vesihauteessa. Käsillä, lusikalla? Lusikalla, joo. Kaikki? Joo, se voisi pistää vaikka kaiken. Elikkä 2 desiä? Joo, suunnilleen. Mä oon kiehautettu täällä. No niin. Vedet. Siis mitä tästä tuli vartalo? Vartalovoidetta, joo. Ja nyt sitä vaan sit pyöritellään. Oho, kun nopeasti tää sulaakin. Joo. Sitten ne sekoittuu ja sulaa siellä. Mä mietin, siis mä oon itse asiassa varmaan 13-vuotiaana ihan rasvannut, joka ei ole varmaan elämässä jäänyt vuorokautta väliin, ettenkö olisi. Kyllä siinä muutama 100 litraa on mennyt iholle rasvaa ja sitten joskus tulee just mieleen, että mitä kaikkea muuta koosteainetta ja säilöntäainetta ja ties mitä siinä menee. Joo. Iho on kuitenkin ihmisen isoin elin. Että... Joo, kyllä. Ja siitähän käydään ihan vilkasta keskustelua ja jopa asiantuntijoiden kesken väitellään siitä, että kuinka haitallisia nämä ainesosat sitten on, mitä tavanomaisessa kosmetiikassa käytetään ja jopa siitä, että kuinka paljon iho lopulta läpäisee. Toisethan sanoo, että 60% jopa siitä, mitä iholle levitetään, niin päätyy tuonne verenkiertoon ja toiset sitten ovat huomattavasti maltillisempia ja sanovat, että ne eivät saa kosmetiikassa käytetyt raaka-aineet, niin ne partikkelikoot eivät voi olla niin pieniä, että ne menisivät tuonne verenkiertoon. Tuossa äsken kun keskusteltiin myös siitä, että esimerkiksi Tanskassahan on nyt ne suositukset, että raskauden aikana kosmetiikkapaasto, joo kyllä. Suositellaan, että toisaalta enemmän ja enemmän siihen kiinnitetään huomioon koko ajan. Joo, kyllä. Että kyllä se mun mielestä on ihan hyvä olla vähän kriittinen. Et sinänsä mä en halua lähteä demonisoimaan tavan kosmetiikkaa, mutta mun mielestä on ihan aiheellista vähän pysähtyä miettimään, mitä sitä iholle levittelee ja mitä ainesosia näissä oikeasti onkaan. Ja kuitenkaan pitkäaikaisvaikutuksista ja yhteisvaikutuksista ei voida olla ihan varmoja, että mitä ne kemikaalit tekee. Niin tää on kyllä ainakin sit playing it safe, koska nämä on sellaisia, mitä on vuosisatoja käytetty. Sitten ainakin mitä mä itse olen huomannut nyt tässä viime vuosina, kun olen käyttänyt paljon kookosrasvaa iholle, että ihon niin kun, sanotaan kun käyttää tavallisia kosmeettisia tämmöisiä kosmetiikkatuotteita tai rasvoja, niin usein kun laittaa sen rasvan, se tuntuu hyvältä kosketuttaa, mutta sitten seuraavan päivän se iho on ehkä entistä kuivempi. Joo. Niin mulla on sellainen olo, että noi luonnonöljyt jättää sen niin ne ikään kuin tukee sitä ihon omaa, tai ne ei ainakaan häiritse sitä ihon omaa tasapainoa. Et monethan sanoo, että huulirasvat esimerkiksi addiktoi. Kun ne käyttää huulirasvaa, sitten niitä huulia saa olla jatkuvasti rasvaamassa. Mutta mä oon huomannut, että esimerkiksi kaakaovoi on sellainen, että se kosteuttaa ne huulet, mutta se ei samalla tavalla kuivata niitä. Että sun ei pidä jatkuvasti olla niitä rasvaamassa. Tämä alkaa nyt olla valmista. Joo, se on nyt hyvä. Täysin juoksevaa ja sulaa. Eli nyt voi ottaa pois sen sieltä vesihauteesta sen kulhon. Manteliöljyä, eli kaakaovoi ja mehiläisvaha on molemmat tosi kiinteitä. Et jotta me saadaan siihen vähän juoksevuutta, että sitä pystyy levittämään, niin sitten pistetään tällaista. Tässä tapauksessa nyt mä valitsin manteliöljyn, koska tämä on yksi mun suosikkiöljyistä. No pistetään sitä vaikka pari ruokalusikallista sinne sekaan. Eteeristä öljyä, eli tuoksua siihen. Mä valitsin tällaisen appelsiinituoksun, koska mun mielestä se matsaa tosi hyvin kaakaovoin kanssa. Onko sulla jotain muita ihania vinkkejä? Nyt me saatiin jo kuulla nämä 2, mutta onko jotain muita? No esimerkiksi tuosta kaakaovoista saa aivan ihanan ja todella helposti sellaisen kosteutuspalan ikään kuin. Eli ottaa ihan vaan kaakaovoita, raastaa sen tai käyttää valmiiksi tuollaista paloteltua kaakaovoita, sulattaa sen, kuten me äsken tehtiin tuossa lämpimässä vesihauteessa juoksevaksi. Ja sen jälkeen esimerkiksi tällaisiin silikonisiin pieniin muffinsivuokiin kaataa sen. Ja kun se on jähmettynyt, niin sulla on semmoinen ihana söpö muffinsimallinen kaakaovoipalanen, jota voi säilyttää vaikka kelmuun käärittynä. Ja sitten aina suihkun jälkeen hieman kosteille iholle, niin sitä voi pyöritellä sitä palaa. Ja se on todella toimivaa ja jotenkin ihana tapa kosteuttaa ihoa. Mä oon kuullut muuten aikaisemmin tuonne, että minkä takia sen ihon pitää olla kostea? No öljyjen kanssa yleensä suositellaan, että se on kostea se iho, että se paremmin imeytyy ja toimii. Siis mähän kokeilin jo tuossa aikaisemmin kahvikuorintavoidetta, niin tää on huomattavasti pehmeämpi kuin tää toinen. Kokeilkaa. Huomaatteko? On todellakin. Totta. Joo.
Jes, tuotteeni toimivat. Tuoksuu hyvältä. Saako tätä vähän koittaa? Joo, ehdottomasti kokeilkaa. Koittakaa. Eli siinä on nyt se kahvikuorinta ja tässä on tätä voidetta. Appelsiinin kaakaovoidetta. Tääkin tuoksuu niinku kahvi, mutta se on se kaakaopapu varmaan vai? Joo, tää on niinku kaakaovoi. Tuolta varmaan tulee ne Onpa hyvän kahviessensit. tuntunen. Joo. Ai niin, mun on sekapitänyt kuoria. He jotenkin levittyy silleen mukavasti. Se Joo. öljy tekee jotain. Tykkääksä siitä koostumuksesta? Joo. Toi on vähän tämmönen notkeampi versio. Joo, mä tein tosiaan valmiiksikin tätä kuorintaa, mutta mä tein tästä vähän tällaisen löysemmän version. Että tääkin on vähän, että mistä tykkää. Että tää on vähän paksumpaa. Jos haluaisi mahdollisimman hajutonta, Joo. niin mikä sitten olisi hyvä? No, kokosöljy on tosi voimakkaan tuoksunen, mutta esimerkiksi karitevoi on huomattavasti neutraalimpi. Siitä saa ihanan kuohkeaa, semmoista oikein niinku kermaa vaahtomaista voidetta. Kauas nämä säilyy? Se riippuu niistä raaka-aineista, niiden raaka-aineiden säilyvyydestä, mutta kyllä niinku nämä tuotteet esimerkiksi niin säilyy muutaman kuukauden ihan varmasti, että sitä kannattaa sitten vähän tarkkailla, miltä se tuote näyttää ja haisee. Mutta esimerkiksi tämä, mitä me tehtiin tätä voidetta, niin siinä olisi voinut lisätä siinä vaiheessa, kun kuumennettiin ja sulatettiin niitä rasvoja ja sitä mehiläisvahaa, niin siinä olisi voinut lisätä vähän E-vitamiinitippoja, mikä on antioksidantti ja se sitten parantaa sen tuotteen käyttöikää. Ja oliko siitä jo puhetta, että tätä voisi periaatteessa syödä esimerkiksi tätä rasvaa? No joo, mä en nyt ehkä suosittele syömään sitä, saattaa vatsa mennä sekaisin, mutta... Mutta jos joku koira vaikka, tiedätkö se nuolee Joo, ei se... Tuli vaan mieleen. Joo, siis ihan täysin. Ja esimerkiksi mä oon mun tyttärelle käyttänyt, 1-vuotiaalle tyttärelle kosteusvoiteena ja sen ikäiset lapsethan pistää kaikkea suuhun, niin se on kyllä ihan turvallista kamaa. Siitä vaan. Ruolemaan näppejä. Se.